On kuule aurajuusto laskiaispulla. Vähän jänskättää. Pakottaa. Jatketaan ruusikaa, kun hajoaa koko setti. Kermavaahtoa, aurajuustoa, mansikahilloa. Joo. Ne sopii yhteen. Mä luulin, että tästä tulee olemaan aivan liikaa aurajuustoa. Mut tää niin tulee jakaa mielipiteitä. Joo, porilaisittain. Onhan tää nyt vähän mielivikasta. Maku ei valehtele. Anna seuraava aurajuusto idea. Mihin sekoitetaan? Minkä I like to eat, eat, eat. I like to eat, eat, eat. I like to eat, eat, eat. I like to eat. I like to eat, eat, eat. Olihan siinä aika paljon aurajuustoa.